No, ei muuta kuin terve taas. Taas mennä vähän kokkaan tälle. Ja siinäpä ne herneet saanut liota huomiseen saakka. Sitten huomenna voisi keittää vaikka sitä hernekeeto. Olen taas ladannut nämä saappaat aika lailla täyteen. Siellä on maapähkinää ja mantelia ja cashewpähkinää ja saksanpähkinää ja sitten vielä auringonkukan siemeni. Täällä on sitten saappaat. Oli näitä enempikin näitä saappaita, mutta meni rikki ainakin yksi. Ja nyt keitän tästä sitten mannapuuron itselleni. Ja tietysti vegaanisen version siitä. Eli käytän tämmöistä Lidlin kauramaitoa, joka on kyllä hyvin maukasta. Se on luomuversiota, eli siinä ei ole lisätty mitään vitamiinejakaan siihen. Ja tämmöisiä nallemanna tummia runsaskuituisia mannasuurimoita. Ja sama voisi ensi kautta. Tämmöisen puolen litran annoksen sitä teen. Eli tuossa on, täällä on tämmöinen ohje, jonka mukaan litra maitoa ja puolitoista desiä. Näitä mannasuurimoita ja pikkasen suolaa. Niiden puolet tuosta. Eli nyt otetaan tästä suurin piirtein puoli litraa onko tässä sitten. Joo, tuossa on kaksi tämmöistä asteikkoa. Näyttäisipä ole. Kattila on tietysti sinne ja koko satsi. Ja sitten jos laittaisi levynkin vielä päälle, niin tämä ei sitten ole niin helposti pohjaan palavaan kuin joku maito. Suolaa laitan tämän verran, tuommoista mineraalisuolaa, jos on vähemmän sitä, mitä siinä nyt on, natrium kai. Elikkä tuommoinen neljännes teelusikallinen tai jotakin sen verran. Kyllä sitä suolaa pitää olla. Näitä suurimoita, semmoinen 0,75 desilitraa. Eli aika vähän. Tämmöiset pienet muovikauhat, mutta ei ole kovin kestäviä ollenkaan. Tämäkin on mennyt poikki, mutta kyllähän tämä tämmöisessä pikkuisessa kokkauksessa toimii edelleen. Kauhaa paremmin oikeastaan tarvitaan tämmöistä vispilää. Nyt otin tämmöisen muovisen version. Kaartamäki on. Niin, alkaa tuo kauramaita tuossa kiehumaan hiljalleen kulisin. Näin. Pitäis kyllä vispilöä samaan aikaan, mutta otetaan nämä vispilöä vähän myöhässä. Voi vähän sekoittaa, ettei se mene paakuiksi tuossa heti alussa. Jämähdä sinne möykyksi pohjaan. Oh, vähän loisko tuonne ylikin, kun vähän liian voimallisesti sekoitin. No, siinäpä se nyt sitten saa se paljon, kun tätä piti keittää. No 7. No niin, kiikki. No laitetaanpa nyt se keittoa kekin tähän vielä. 7 ja siitä se lähtee. Tätä saa aina välissä sitten vähän hämmennellä siinä, kun se meinaa jo pikkuinen puuroa tuokki tuossa. No kyllä tämä mannapuuro alkaa näyttää pikkuisen vetelänlaista. Tuossa on pikkuisen enemmän laittaa noita mannakryynejä tuohon, olisi tullut vähän jämäkämpi puuro. Mutta kyllä tämäkin maistuu. Ja sitten kun syömään. Ja puurossa pitää olla kyllä sitten sokeria ainakin mulla. Oli mikä puuro hyvässä. Ja leivän päällä jotakin. Ja luettavakin jotakin.